Tuloksia, ei ku Lightilla Kingi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on live loma peruttuu ja joo, näin on. Mä päätin, että nyt mä peruutan kokonaan mun live loma ja aloitan taas ahkerasti livettämään. Tää loppuvuosi mennään liveiden joka päivä ja välillä voi vaiheilla ja aikatauluja, välillä tulee päiväliveitä ja välillä iltaliveitä ja välillä voi tulla kaksikin live samana päivänä, mutta vaan eri aikatauluja lauluilla. Ja joo, ja tänään mä aloitin uuden pelin läpäämisen. Joo. Ja mun ei enää tarvi käydä koko kulmassa torstaina, koska mä kävin siellä jo syömässä, niin en kuvannut mitään syömisvideo, kun en jaksanut. Ja. Jos ensi kuussa sitten joo, aloitin tosiaan uuden pelin läpäisyn. Joo, en mä tiedä, onks ohjaamissakaan on tarpeeksi lataa. En tiedä, kukaan tykkäis, mutta voihan se olla liketrollikin. Mistä sitä voi tietää, että joo. Joo, ajattelin sitten tästä päivästä lähtien livetellä. Ja sama vaikka toisikin paljon vihaa kommentteja. No moi moi. Joo, on. Mitähän sitä huomenna tekis? Kun ei oo koko viikkona ehkä mitään kävelypäiviä, niin varmaan sit pelata pleikkarilla ja Ja lauletaan ja vaikka ja mitään kivaa. Joo. Ihanaa on päästä viiviin keikalle, niin mä olen tätä odottanut, että milloin pääsis, kun viime vuoden roissi meni ja miten meni, et joo. Jos te ihmettelee,
Ne mikä tää on, niin no tää. Ti. Joo, ei torstaina enää tarvi käydä kukossa. Ja ei oo melkein latannut ohjain. Joo. Ti. Nyt on sitten 26 live lyöty lukkoon, et joo. Ti. Joo. Mä muuten päätinkin sinne aikaisemmin, koska mä pääsinkin aikaisemmin kotiin, kun mä luulin, että mun menee tosi myöhään kaupungilla, kun toi kävelymatka kestää varmaan sen tunnin verran. Niin mä sitten päätin aluksi, että mä siirrän sen ajan, mutta... La la la. Di. Joo, mä aloitin tänään vähän harjoittelemaan uutta biisiä esitystä varten, jos on ensi vuonna jossain, niin en taita ihan saada tuot soittolistot tänne Spotifyin ennen muuttoa. Tai mistä sitä tietää?
Joo. En mä nyt enää lähde pitämään live-taukoa, kun en mä kumminkaan pysty pitämään live-taukoa. Niin. Di. Että tunti pitäisi vielä jaksaa. Kai se on ihan helppo. Meinasin, että mä pitäisin valvota yhdessä, mut ei. Et, ja pitäisikö sen uudessa kämpässä sitten entiä vielä? En voi tietää. Minkälaisia nimejä sitten teen siellä uudessa talossa? Miksi kuka ei kommentoi? Katso vaan, mutta ei kommentoi. Ei ole tullut mitään.
No ei voi mitään. Ja sit ihmetellä, että miksi mä en vastaa jos. Joo. En mä kyllä tänään jaksa pelistriimata. Striimataan huomenna. Joo. Ne on töitä ja pelivideoita tarpeeksi. Ja sitten...
Heitetään striimi päälle. Joo. Aina moissa sitten nyt teki tämän striimin ja omat näitä pelivideoita. Joo. Joo. Huomenna töihin taas ja täytyy ottaa oma evät mukaan, koska en mä syö enää siellä. Ai että ei malta odottaa, kun pääsee viimi keikalla. Se on sellainen ensimmäinen koko viimi keikka. Vuosi sitten piti olla ensimmäinen koko keikka, mutta pitäisikö ensi kuussa mennä äidille? Joka viikonloppu voisi mennä ehkä äidille. Ai ei se alkupuolisko. Mun selvisi, kun mä soitin mun äitille, niin mun äiti tiesi, mikä mä olin pielen kattonut tässä kalenterissa. Ei tää kalenteri ole mitenkään viallinen. Mä katsoisin ite väärin. Ai. Äiti sai mut tajuamaan, kun mä soitin sille äiti,
Sun taas käyttää sama homma, että sä katot kaiteriin ihan väärin. Ilmeisesti. Mä en sano enää, 27. Joo, ja nyt mulla on täällä, kato. Perjantai 27. lokakuuta. Niin. Nyt on tää keikka muistutus täällä. Se vaati vaan se, että mä soitan mun ja se oli siinä. Mä sanoin, no koko ajan. Joo, niin sanoit, juu. Mä en ymmärrä, siis mä kattosin tätä kalenteria ihan päin, piip. Ootko jo käynyt Tuukalla? Ketä on Tuukka? En mä tunne sellaista, ketä Tuukka. Minne mä vaan... Ja nyt kun tässä on tää... Tää... Kumpi on parempi vaihtoehto? Se, että sä tulee mun tykee, vain että taksi tulee sut. Mennään taksilla. Ei kun se, että tuleeko sä ensin mun tykee, vai tuleeko taksi sut. Tehdään niinku jii-sanos. Jii-sanos. Niin, se on helpointa. Sitten ei tarvi mitään, sit mä pystyn ne tavaratkin rajaamaan helpommin. Mä pistän nyt tänne semmoittiin, että kun... Mun aina sit silloin lauantaina nivettää könkällä. Joo, ei mitään. Tää TikTok nimeä. Sitä edeltävän viikon sunnuntaina mä pistän muistutuksen, että... Täytä. Ketä on ihme Tuukka? En mä ymmärrä. Ootko jo käynyt Tuukalla? En mä tunne sellaista henkilöä. Niin paha men sanomaan, että olenko käynyt vai enkö. Vai? Paha men sanomaan. Voi voi näitä ihmeellisiä kysymyksiä. Ootko käynyt Tuukalla? Ei se paperikalenteri oli oikees vai? Oli juu. Miks sä väliin katso väärin se kalenteri? En mä tiedä. Se oli jotenkin nyt vaan, mä olen varmaan jotenkin ihan höpsöllä ajatusmallilla. Mulla ei oo enää nälkäkään. Se on hyvä. Onko siinä mitä järkeä syödä, jos ei oo nälkä? Ei. Miksi? Se hovikuski epäilee, että mä tiedän silti taksi sinne kämpille, vaikka sanaisikin. Se on Veikko. Lokakuun 27. Tuossa. Sitten tuo sunnuntaille. Seuraava viikon sunnuntaille. Tuohon. Miten sä aiot sitten täyttää sen sun juttus? Oota. Moi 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 näitä trollien kysymyksiä.
No niin, eli viikkoa ennen mä täytän 2 viikon lääkkeet. Ei se mene YouTubeen. Ei se haittaa. Sitten kun mä tosta täytän 2 viikon lääkkeet, tohon menee ensimmäinen. Toinen menee tossa. Sitten se on mites muuten takaisin tuloa, kun mennä taksilla, niin... Tai sit äitikin voi näin mennä niin. Niin, kai se sit selviää. Nyt se on ainakin merkattu siihen eteeseen. Mä en tiedä, miten se on sitten onnistu, kun me ei vaan asuta aina yhdessä silloin. Se onnistu. Joutuu sä sitten lopulta matkan maksamaan. Niin, en tiedä. En tiedä. Se on aika hassu, että sä joudut lopun matkan maksamaan. Niin. En mä edelläkään tiedä, ketä toi Joneen koneen tarkoittaa Tuukalla. En tiedä, mitä se tarkoittaa. En mä edes tunne sellaista henkilöä kuin Tuukka, niin pahammin sanomaan. Niin. Di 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 di. Tarkistetaan yksi juttu vielä. Aina pitää varmistaa. Joo, huomenna maanantai ja... En tiedä, onko tiistaina aktivointipäivä. No... Niin... Tiistaina on kuulemma kaikilla lyhyt päivä taas. Joo. Ja kuulemma torstaina on myös ekstra vapapäivä. Joo. En tiedä mennä joutunut töihin silloin vai onkohan ihan vapaa päivä. En tiedä. Olisi se kiva, että olisi vapaa päivä. Mulla vaan se on 14. päivä syyskuun. Vapaa! Jee. Ei mua aina kiinnosta se lehto. Ei mene reiri enää. Joo. Olen niin käynyt niin monta kertaa, että aloin jo kyllästymään. Mä taidan leikata parra. Vaikka sulla ei edes kasvaa. No, muuta se pieni tämmösiä. Et tuu kameraa! En, mä näytän vaan tästä. Joo. Tarkoitetaan, ei sulla kasva niinku mulla. Ei kasva, ei. Mutta silti ajoajalla.
En tiedä, pitäisikö käydä suikkussa tämän jälkeen. Mitä olet mieltä? Miten sä itse haluat? Kauhean ääntä se pitää. Paperis. Tuntuu, että se olisi joku hiustenleikkukone. Tää on hiustenleikkukone, on täällä nää Twitter Fireet. No moi moi. Joo, mä ajattelin, että koko ensi viikolla en käy kävelyllä. Minä pelaan ja laulan koko viikon. En tee siis laululiveitä vaan ja videoita vaan. Maanantaista sunnuntaihin olen koko viikon sisällä. En mene ulos, mutta kun töihin menen, mutta se saa sitten riittää. Minä haluan pelata pelejä, kivoja pelejä. Sen takia live kävelin bonusjaksoja ei tule, koska mä ajattelin, että pidän koko viikon kävelypausseen. Ja joo, ensi viikon, eli tulevalla perjantaina, eli ensimmäinen päivä perjantai syyskuu, niin loppu se tila päivittely tonne Instagram. Ja miksi? Mä en ymmärrä näitä ihmeitä katsojia, kun tulee laittaa kommentia. Esimerkiksi jos joku tulee laittaa moi, niin sitten kun mä vastaan moi, niin sitten haippasin. En ymmärrä mikä juttu siinä on. Täytyy laittaa kommentin, josta aina heti poistua. Semmosin on. Jaha, liketrolli taas menossa. Mutta aivan sama. Joo. Kohta mä istutin yksin näin keittiön pöydän vieressä. Joo. Jolle sä sitten tuun mukaan istumaan keittiöpöydän viereen ja kun mä soitan sulle, niin siis mä en istunutkaan yksin näin tavallaan. Niin, se on. Pitäis tehdä se yhteistyö sitten, kun mä olen muuttanut. Joo. Jos sulla on se kombatopipo vielä tallella. On, mulla on.
Olen niinku asunut täällä tänä vuonna tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä, heinä, elo. 8 kuukautta olen asunut tässä talossa vielä tänä vuonna. Ja vielä lasketaan toi syyskuun vielä tosta, niin... Mä ajattelin mennä... ensi viikolla äippälle. Olen siellä... ensimmäinen päivä, 8. päivä, paitsi että mun pitäisi sitten varmaan tehdä TikTok live päivällä, koska nettiyhteys on mitä on, niin. Eli ensimmäinen, 8. päivä, 15. päivä, olen 15. päivä saakka äidillä ja sitten olen se viimeinen viikonloppu täällä, jos mä olen täällä silloin vielä. Eli 22. päivä. Joo. Joo. No niin, mä sitten koko elokuun täällä. Ja sitten meillä ei koko syys, kun sitten olen äidillä ja... Koska mä voin mennä äidille. Kuka pakottaa olemaan mua täällä? Ei kukaan. Niin. Wow. Nyt kun mun ei tarvi olla siellä yksinä, niin siellä äitipäällä, niin... Eiku hei. No kyllä tämän viikon, niin mä olen varmaan vielä syyskuun ensimmäinen viikonloppu sitten yksin tuolla. En tiedä, katsotaan. Eli siis mä olen niinku... kolmisen viikkoa äitillä, jos laskin oikein. Niin, välillä täytyy mennä moikkaamaan tätiä. Näin on. Kyllähän niitä sukulaisia on hyvä moikata. Ettei ne unohu. Ja kebabarolla maistuu vieläkin suussa. Mutta kiitos ilmaisista näyttökerroista. Te annatte mulle ilmaisia näyttökertoja siten, että joo.
Näin on. Ennen onko hän nukkumassa? Se on nukkumassa, mä kävin sen huoneessa. Miksi te kävit sen huoneessa? No kun mä luulin, että se on hereillä. Mä sanoin, se on perjantai se 27. Mä rattosin sitä vähän väärin. Mä menen nyt suihkuun. Mene sinä suihkuun. Joo, ajattelin nyt pitää noin kuukauden joka päivällä liveä. Sen takia kun aika käy täällä vähin, niin ajattelin nyt pitää liveä sen takia täällä vielä kun mä olen täällä. Jos mä olisin pedannut lokakuussa, niin mä olisin varmaan alkanut katsomaan sitä, että mä en olisi enää pitänyt liveä, mutta joo. Ja ihan sama, vaikka noi katsojat koko ajan poistuu. No aina ennenkin tehnyt tota, että poistuu ja poistuu ja poistuu ja poistuu. Että ei oo mitään uutta, mut live loppuu ja kohdan kummiskin. Joo. Mietin voi nyt. Joo, mä en käytäkö tällä viikon taksia ollenkaan, koska mä haluan mennä äidille. Niin, että mun taksikyydit olis loppunut, niin mä en olis päässyt sitten vielä äidille. Niin, täytyy säästä niitä kaksi. Täytyy niitä kahta kyydiä. Tarvitsen sitä torstaille. Hei muuten, joo. Mä voisin sopia hovikuskin kanssa tänään tän liven jälkeen, jos mä oon vielä hereillä. Mut joo.
Sinne aina Jonne joku koko ajan tekee tätä, mutta ihan sama. Ne tekee sitä aina. On se joku laululive tai pelilive, niin... Ja nyt kun mä palasin liveen ääreni, niin mulla on helppo pitää liveä, ettei puhelin vaan kaaru kesken kaiken, kun mulla on uusi kolmiojalka, kun toi vanha sano irti itsensä. Toivottavasti tämä kestää sitten. Näin on, joo. Jos sama. Ei anneta se häiritä. Kun kasvoi jotenkin tuommoista. Ei mene kauan, kun live loppuu ihan kohta. Ja. Suihkulaulumies iskee jälleen. Se tunne, kun paprika käy suihkussa, niin se pitää aina laulaa suihkus. Sitten kun mä menen suihkuun, niin en mä sitten laulaa ollenkaan suihkus. Ei mun tarvii laulaa suihkus. Ne mä oon niin upapris. Joo. Tämän päiväinen live oli vähän hiljainen chatti, mut ei voi mitään, kun nämä katsojat on aina hiljaisia, niin ei voi mitään. No moro moro. Ja live loppuu ja just. No, en mä nyt tiedä. En mitään ihmeellistä.
töitä. Työpäivä on huomenna. En kerro. Enpäs kerro, koska se ei kuulu tänne. Joo. En tiedä, kuinka paljon prosenttia kuulokkeissa on. Katsoa tämän liven jälkeen. Oho, akkua 41%. Akku niijaa niin sanotusti. No. Siinä sitten niijaa. Joo, nyt on sitten live-loma peruttu. Alankin sitten joka päivä striimaamaan. Ja se yksi katsoja tyytyväiseksi. Vaikka se ei, niinku, se ei päätä sitä, että teekö mä live vai en. Mut joo, mä oon nyt. Ihme kauan siinä kestää suikkuas. Ei mulla vaan kestää noin kauan. Mut joo, nähdään huomenna samoihin aikoihin, eli kello 20.00. Silloin ei oo mitään kukokulmapäivä tai jotain, niin ettei siirry varmuuden vuoksi. Mutta joo. Minä lopettelen tän live tähän. Nähdään huomenna. Liven parissa, joo, se on sitten moro.